ensimmäiselle vuodelle. Hirven juoksun ja nykyään myös hirvikävelyn Suomen mestaruudet ratkotaan joka vuosi kesäisissä kisoissa. Eihän hirven perässä yleensä ainakaan passimies juokse. Mutta kyllä siinä sydän hakkaa, kun tilanne on oikeasti päällä hirvimetsällä. Siinä mielessä sykkeen nostaminen sopii metsästysammuntaan hyvin. Tämä lähtöhän on tietysti ihan suoraan jo tietokoneella. Että monet, kun se lähtöö, kun se männöö arvioon, niin ne syöttää vain ne metrit siihen, se laskoo välittömästi ja silloin on arvion tulos selvä, mitä saapi pisteitä. Sitten kun se männöö ammuntaan, taalu otetaan pois, naputetaan tietokoneelle se ja se tullut tänne, että se juoksuu maaliin kaikki valmasti. Juoksureitti kulkee helpohkossa maastossa noin 4,5 kilometriä. Ampumapaikalle on lähdöstä 2,3 kilometriä. Ampumisen lisäksi reitti sisältää 2 arviointitehtävää. Ampumapaikan toiminta on järjestetty turvallisesti ja sujuvasti vuosikymmenten kokemuksella. Kilpailijat ampuvat 10 laukausta suomalaiseen hirvitauluun ja etäisyys on 100 metriä. Kävelyreitin pituus on 3,5 kilometriä. Kävelypuolella on metsästä ja sarja, johon osallistuvat eivät osallistu muiden päivien toimintaan. Sano, että huonokuntoiset ruhjakkeet nousee rinnekkä. Kävelyssä ei oteta aikaa, joten 4 arviointitehtävän merkitys on suurempi kuin juoksusarjan 2 tehtävän. Jokainen virhemetri vähentää tuloksesta 2 pistettä. Ammuntapaikalla on vilskettä. Kun on satoja aseita telineessä ja kilpailutilanne, ilmassa on todellista suuren urheilujuhlan tuntua. Ja maaliin tultiin iloisin mielin, vaikka ammunta ei aina suju toivotulla tavalla. Tämä on taitoa, äärimmäisen hyvää kuntua ja tuuria vaativaa laji. Ja kukaan ei ole niin suvereeni, että se ei joskus häviä. Ja voisi sanoa, että se on lähtissä varma voittaja. Ja tämä tekee tästä lajista äärimmäisen mahtavan. Onhan tää komea. Ei, kyllä nämä 2 on pahoja. No joo, mutta hei, 3 8. No ihan kohtuullinen. Juoksuun lähdetään tietenkin paljon kävelyä vauhdikkaammin, ihan eri asenteella. Kärkisijojen tavoittelijat pitävät todella reipasta vauhtia yllä. Juoksun tulos määräytyy aikaerosta sarjan nopeimpaan. Hengästyneenä ampuminen on hankalaa useimmille, mutta jos on opetellut ampumaan tarkasti hengästyneenä, voi olla vaikeuksia, jos pulssi laskee liikaa ennen ampumista. Miten meni tänään? Ei, se ei ihan nappiin mennyt. Olisi voinut paremminkin mennä. No, miten juoksu sitten tuntuu? Juoksu on ihan hyvä, mutta arviostahan ei tiedä mitään ja ammunta ei mennyt ihan niin hyvin kuin olisin toivonut. No mikä siinä ammunnassa on sitten? Ei se aina suju. Se on haastava laji ja juoksun päälle, niin se on aina vaikeaa. Perusmetsästäjällä asia lienee kuitenkin niin, että mitä rauhallisemmin pumppu käy, sitä tarkemmin ase. Siinä on lähtenyt hyvä kasa, mutta sitten jotain parempaa odotusta. Parhaat juoksijat ovat todella kovia, joten hiljaa hölkkäävien juoksupisteet jäävät laihoiksi. Juoksureitillä on vain 2 arviointitehtävää. Hirvenjuoksuhommissa toimivat kotimaiset patruunat erinomaisen tarkasti. Ja niille, jotka hakevat täydellistä omaa latausta, kotimainen ruuti on maailmanlaajuisesti tunnustettu erittäin tasaista ja tarkkaa tulosta tekeväksi. Eipä ihme, että kotimaiset värit näkyvät kaikkialla hirvenjuoksuporukoissa.